Väkisin tulla hyvästelemään yleisönsä täällä Botniaringillä, joten antakaa isoa kättä Ville Kaukoselle. Pitäkää vähän ääntä. Tämä on se suunnies henkilönä vero. Juuri näin se pitää homma hoitaa. Rahaan on pakko sanoa vielä se, että viikon kuin pari valjetta. One more time, kyllä juuri näin. Isot aplodit Ville Kaukoselle. Kiitoksia Ville tästä päivästä. Kiitoksia täältä tuomaritorista. Aivan loistava päivä takana.